aktivoituminen Itä-Euroopassa liittyy tällaiseen laajempaan Kiinan ajamaan Belt and Road Tour-hankkeeseen. Tämän hankkeen tarkoitus on yhdistää Euroasian talousalue aina Pekingistä Itä-Eurooppaan ja sitä kautta myös Suomeen ja Englantiin. Siltä osin Kiinan läsnäolo Itä-Euroopassa on osa Kiinan laajempaa suurvaltapyrkimystä. Tämä on samalla herättänyt huolta Euroopassa siihen nähden, että Euroopan instituutiot pelkää, että tämän läsnäolollaan Kiina hajannuttaa Euroopan unionia ja Eurooppaa. No, toistaiseksi nyt näyttää siltä, että Kiinan taloudelliset sijoitukset, varsinaiset sijoitukset alueella on pieniä, eli siltä osin huolet on vähän turhia. Muuten voidaan sanoa, että Kiinan suurvaltapyrkimykset Euroopassa tai sanotaan läntisessä maailmassa niin sujuu kohtalaisen hyvin. Eli nykyiset ongelmat demokratioiden kanssa, oikeasta populismin kanssa pelaa niin kuin Kiinan pussiin. Se johtaa myös siihen, että Kiina on tuntunut viime aikoina olevan yhä enemmän assertiivinen. Eli heidän ei välttämättä enää voida pelata tällaisen niin kuin läntisen liberaalin politiikan tekemisen mukaan. Ja tämä näytelmä, mitä hän on aikaisemmin tehnyt, näyttää nyt siltä olevan ohi.